Susta on tullut hirveä panomies. Pakko saada fjörttää koko ajan tai vetää käteen, muuten tulee vitu huono olo. Yksikin mummu sanoi, että ihme kani saatana. Panettaa koko ajan. Ja jos ei pääse pukille, niin pakko vetää tumppuun. Mä vedän tumppuun nykyään ainakin 3 kertaa päivässä. Mä tiedän vittu johtuuko se noista saatanan lääkkeistä. Se on kuullut sukupuolta. No niin, sitä se on. Mä oon miettinyt monta kertaa, että miten sä oot ollut 4 vuotta vittu ilman pillua. Panitteks te jätkät siellä toisiaan? Ei siinä mitään. Ei se nyt ihme oo. Mä ainakin panisin. Pakkohan se on. Pysäytä. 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 No perkele, pysäytä. Vai on sus tullut panomies? No katsotaan. Kuka tässä on panomies? No sinä. No niin.